Herra, auta minua tässä hetkessä, että mä pystyn keskittymään siten, että minä väistyn syrjään ja Pyhä Henki saa tuoda esille sitä, mitä on tarkoitettu. Herra, mä kiitän kaikista taisteluista ja kivuista tämän sanan suhteen. Kiitos Herra, että rohkaiset meitä jokaista ja vahvistat meitä ja kiitos hyvyydestäsi. Kiitos Herra, että kaikki häiritsevät tekijät minä sidon ne nyt Jeesuksen Kristuksen nimessä. Julistan ajatukset kuuliaiseksi Kristukselle Jeesukselle. Täällä juhlitaan tässä kaupungissa Turku saatanalle, mutta minä julistan Turku Kristukselle. Jeesus on Herrain Herra ja hänellä on annettu kaikki valta. Kirjoitettu on, että Herralla on annettu kaikki valta. Ja mitä silloin sieloviholliselle jää? Ei yhtikäs mitään. Halleluja. Herrain Herra, kuningasten kuningas. Kiitos Jeesus verestäsi. Aamen. Hallitkoon siis teitä Herran pelko. Ottakaa vaari siitä, mitä teette, sillä Herrassa meidän Jumalassamme ei ole vääryyttä, eikä puolueellisuutta, eikä hän ota lahjuksia. Tämä sopii hyvin muuten politiikan päivään tänään kun puhutaan lahjuksista. Mutta Jumala ei ota lahjuksia. Näin on kirjoitettu 2. aikakirja 19 ja 7. Jopi jatkaa. Hän teitä ankarasti rankaisee, jos salassa olette puolueellisia. Jeremia 16 ja 17, sillä minun silmäni tarkkaavat kaikkia heidän tietänsä. Ne eivät ole minulta salassa, eikä heidän rikoksensa ole kätketty minun silmän edessä. Tässä tuttu psalmi 139 on näin, että sillä katso ei ole sanaa minun kielelläni, jota sinä Herra täysin tunne. Sinä olet saartanut minut edestä ja takaa ja laskenut kätesi minun päälleni. Sen kaltainen tieto minulle on ylen ihmeellinen, ylen korkea käsittääkseni sen. Minne minä voisin mennä, kussa ei sinun henkesi olisi? Minne paeta sinun kasvoisi edestä? Piiloutua, paeta Jumalan kasvojen edestä. Mä muistan nuoruudesta semmoisen 70-luvun semmoisen laulun. Siinä oli ihan tämmöinen ajatus, että pikkupoika meni ja rikkoi ikkunan, kivellä heitti hän. Ajattelin, että kukaan ei näe, mutta taivaan Isän muistoissa se on. Ja jotenkin mä ajattelen näin, että on pikkusia asioita Jumalan lapsilla. Mä olen ikävä kyllä jossakin vaiheessa sanonut, että meidän pitää olla läpinäkyviä, ja sitten kun mä oon mennyt hölmöyksissä niin sanomaan, että mä pyrin olemaan läpinäkyvä, niin ei se ihan niin mene. Ajattelee tällä, että sun huushollissa joku saisi olla kärpäsenä vähän kattelemassa sun touhujassa. Sä et uskaltaisi hengittääkään, kun sä ajattelisit, mitä kaikkea se rekisteröi. Ja sitten jos olisi vähän semmoinen tasainen sodankäynnissä on näitä drooneja, mikä kuvaa myöskin kaikki. Mä oon siitäkin muuten nähnyt mielenkiintoisen unen. Mä en tiennyt, että semmoisia edes on olemassakaan kuin drooneja. Ja sitten vaan tajusin, että ilmestyskirjahan puhuu niistä. Että ne on jo siellä tarkkaavainen, voi huomata, että ei se mikään uusi juttu ole. Mutta mä juttelin yhden tunnetun veljen kanssa ja tästä asiasta ja
sanoi näin, että kyllä hän uskoo, että se on Jumalasta. Mä olin vintissä ja ikkunaan tuli trooni. Ja se alkoi kuvaamaan minua. Ja mulle tuli tarve mennä sängyn alle piiloon samanaikaisesti, kun se trooni kuvasi, se etsi minua. Mutta sitten siihen tuli semmoinen ikävänpuolinen selitys, että näitä trooneja tulee ja ne liittyy uskovien vainoihin ja ne pystyy rekisteröimään koko ajan, missä kukin oli. Joku oli vähän tehnyt semmoista tihutyötä, että tiesi, että missä niitä uskovia on. Ja tämä veli sanoi mulle, että tämä liittyy siihen jollakin tavalla. Tämmöisiäkin aikoihin ollaan tulossa. Mutta tuo aika näyttää ja sana sanoo aina, että koetelkaa kaikki. Sillä katso ei ole sanaa minun kielelläni, jota Herra sinä et tunne. Tuossahan veli jo toi esille, että niitä sammakoita helposti suusta tulee. Mä veikkaan, että jokainen vähän lankee siihen, kuuleeko sä potkaset johonkin isovarpas oikein kunnolla, että oikein mojova isku tulee, niin kyllä sieltä voi sammakko sun suusta ainakin siinä vaiheessa tulla. Mutta tämä on kuitenkin semmoinen alue, että ei me voi alkaa luokittelemaan, että joku on pikkusynti ja joku vähän suurempi synti. Kaikesta on tehtävä tili Jumalalle. Ja se mikä on ikävintä, niin pahan puhuminen, selän takana puhuminen, vikojen etsiminen ja se mikä on kaikkein pahinta, niin kun ihminen on välillä pirullinen, niin sitten semmoinen vahingon iloitsee toisen kompastumisesta. Siitäkin psalminkirjoittaja puhuu siitä, että se samaistuu siihen, pisti surupuvun ylle. Ja Jumalan lapsi tekeekin sillä, että samaistuu, mutta sitten vain ihmiset pilkkaavat ja kun toinen kompastuu, niin sitten on vielä vahingon iloinen. Tässä olet kokouksessa jo rukoiltu, Herra, anna mulle suuleni vartija. Paavalihan opettaa meille paljon noissa kirjeissä, että hengellä kuolettaa lihanteot, ja siitä on varmaan tuhansia saarnoja pidetty. Roomalaiskirje läksyt 5, 6, 7, 8, oikein hyviä lukuja meille. Ja Jumalan henki auttaa niin kuin alati meidän heikkouttamme. Mutta sitten, kun minä puhuin tästä, että hallitko meitä Herran pelko, niin se on alue monessakin saarnateksteissä ja monessakin julistajien kohdalla, että siitä Herran pelosta ei kovin paljon puhuta. Siinä tulee vähän semmoinen tuomiohenki taikka tämmöinen asetelma, että älkää tuomitko, ettei teitä tuomittaisi, ja mitä hänen ajattelee, jos siitä puhuu ja kaikkea tämmöistä. Mutta ne on kuitenkin asioita, mitä Jumalan henki haluaa muistuttaa meitä. Mä en kyseenalaista sitä, että kellään olisi semmoista hengen niin kuin kokemusta Kristuksessa, mutta mä takaan, että jos sä koet Jumalan pyhyyden läsnäolon sinne yksinäisyyteen, sinne kammiossa koet, että nyt tulee Herran henki laskeutuu siihen, niin mä takaan ja alleviivaan sen, että sinä koet sillä hetkellä Herran pelon, koska Jumala on pyhä. Hän tuo pyhyytensä. Ja se, mitä Jumalan henki on mun henkeeni antanut, niin lopun aikoina Jumalan seurakunnassa, kristittyjen keskuudessa alkaa tapahtumaan sellaista parannuksen tekoa, että he todella tunnistavat hengessä, mikä on eksytystä. Tulee Herran pelko, Herran pyhyys, Herran läsnäolo.
Mä olen sitä saanut kokea ja nähdä ihan konkreettisesti, kun Jumala tuo pyhyytensä, niin silloin siellä seurakunnan keskellä olla, mitä tämä on? Ollaanko me oltu sokeita? Hän on pyhä. Ja kun Herra laskee pyhyytensä, sen kokee hengessä. Nyt on taivas totisesti liikkeellä. Herran pelko on sitä, että kunnioitetaan Jumalan läsnäoloa. Lihan on vaiettava. Menee kaikki sirkushuvit, kaikki temput, ne menee ohi, ne on roskaa. Profeetat siellä vajoavat Jumalan hengen läsnäolosta, huutavat pyhä. Jumalan pyhyys on jotakin sellaista, että kasvot ei ihminen pysty katsomaan sitä Jumalan kirkkautta, olemaan siinä Jumalan läsnäolossa. Herran pyhyyttä korostetaan liian vähän seurakunnissa. Tehdään vaan siitä semmoinen, että Jeesus on vaan semmoinen arkkitehti ja lääkäri ja kyllä hän parantaa kaikkia, rakentaa kaikki uudelle ja kaunista ja on kivaa ja voidaan hyppiä ja tanssia ja heilutella lippuja näitä. Kyllä ne on tärkeitä, mutta jos sieltä puuttuu Herran pelko, hukassa ollaan. Jumalan kansa, uudesti syntynyt Jumalan kansa, mikä on hengestä syntynyt. Kuuntele, hengestä syntynyt. Ei vikoile, ei kadehdi. Ei ala hakemaan vikoja. Voi kerta kaikkiaan, kun Herra käyttää silloin semmoinen armoitus ja tuo veli käy siellä ja tuo sisko siellä ja kun minä en ja tämmöistä ja miksen minä ja kyllä mä näytän vielä ja minä olen sitä ja tätä ja tota. Jumalan henki, kun alkoi riisua minua ja tekee sitä työtä, se tekee meidän jokaisen, koska liha ei peri taivasten valtakuntaa. Jumalan henki tekee uudesti syntyneessä työtä. Meillä on erilaisia avuja, armoituksia, lahjoja, mutta ne on pyhitetty Kristukselle, Jeesukselle. Kukaan ei voi varastaa sinun osaasi. Ei sinun palvelustehtävääsi. Ei sitä, mitä ylhäältä on sinulle annettu. Mä näin kerran sellaisen unen, että mulla oli seurakunnan eteisessä kengät riisuttu eteiseen. Moni meni, sovitteli niitä jalkaan, mutta ne ei mahtunut kellekään. Ei voi ottaa niitä kenkiä, mitkä mä olen Herralta saanut. Enkä minä voi mennä vastaavaisesti ottamaan kenenkään mun kenkiä. Mulla on alttiuden kengät rauhan evankeliumille. Yksi asia, mikä mua kummastuttaa, että aletaan vertailemaan, että tuo veli, tuo sisko, tuo veli ja nuo kilpailee keskenään ja karehtii toinen toisiin. Rukoilkaa elon Herraa, että hän lähettää työmiehiä elon pelloille. Jokaiselle Jumala on antanut armoituksensa ja uskonut tehtävänsä. Niiden ei tarvitse kilpailla missään muussa kuin toinen toistensa kunnioittamisessa. Kaikki panettelu, kaikki haukkuminen, juoruminen ja kateus ja kaikki, niistä pitää irtisanoutua tehdä parannus. Muista, että olen arvokkaassa palvelustehtävässä, olen saanut sen Jumalalta ja minä en katsele, mikä on sillä tavalla eksytystä ja mikä on väärin. Minä olen tilivelvollinen omista sanoistani ja tekemisistäni Jumalalle. Jokainen vastaa omista. Minä en ala kylille huutelemaan, että Kalle sitä ja Marko sitä. En. Heidät on erotettu siihen palvelustehtävään, minkä Jumala on heille antanut, ja he tekevät sen Jumalalle. Kateus vie kalatkin verestä. Semmoista on sanottu. Erotettu kokonaan Kristukselle, Jeesukselle.
puuttuu Jumalan pelko. Hallitkoon teitä Herran pelko. Ottakaa vaari siitä, mitä teette, sillä Herrassa, meidän Jumalassamme, ei ole vääryyttä, ei puolueellisuutta, eikä hän ota lahjuksia vastaan. Tulee muuten mieleen tuosta, että me tehdään semmoista kauppaa monta kertaa Jumalan kanssa. Onko sä huomannut omassa kapinassa ja kiukussa, jos sä Herra teet niin mulle, niin kyllä mä sitten. Jos sä Herra parannat mut siitä sairaudesta, mikä mulla nyt on, niin mä en tee sitten näin. Eli me jaetaan ehtoja Jumalalle. Kyllä mä sitten. Se on lihan kieltä. Mutta sitten henki opettaa meitä, joka lihassa kärsii, tämä on mun lempiaihe, lakkaa synnistä. Hengellä kuolettakaa lihan teot. Ja sitten sinä vaan alistut Jumalan tahtoon. Ja sitten yhtäkkiä sä huomaakin, sä oot sit sairaudesta vapaa. Henki hallitsee. Kaikella on aikataulussa. Jumala on säätänyt asiat ja Herralla on omat aikataulunsa. Me kyllä halutaan juoksuttaa, että Herra, kun sinä sitten. Se on se vähän niin kuin semmoinen kilttihaueli ja tee sitä ja näin ja juokse sinne. Ja ennen vanhaa laulettiin juokse sinä humma. Mutta nyt me tehdään Herrasta joku semmoinen ratsu, että mee sä ja hoida sä. Ihan tuttuja ajatuksia. Pyhä henki on tarkka. Tiedon sanat. Se on yksi semmoinen tärkeimpiä armolahjoja. Täällä sanotaan näin. Mutta jos kaikki profetoisivat ja joku uskosta tai opetuksesta osaton tulisi sisään, niin kaikki paljastaisivat hänet ja kaikki lankeaisivat hänestä tuomion. Hänen sydämensä salaisuudet tulisivat ilmi ja niin hän kasvoille lankeisi, rukoilisi Jumalaa ja julistaisi, että Jumala totisesti on teissä. Näin korintolaiskirjeessä. Siis ei ole mitään peitettyä, mikä ei tule paljastetuksi, eikä mitään salattua, mikä ei tule tunnetuksi. Luukas 12.2. Ajatella, että Jumalan henki on Herra on niin kuin pitkämielinen, hän on armollinen, hän on rakastava. Kuin monet kerrat Pyhä Henki on puhunut tänne sydämelle, tee parannus, irtisanoudu. Älä niin kuin helli syntiä, älä pidä helmasyntejä. Ja Jumalan pojan veri riittää ja ollaan armoistuimen edessä ja saadaan puhdistaa. Kyllä hän tietää, että meidän lihassa ei ole mitään hyvää. Jumalan henki auttaa meitä. Mutta ei ole mitään sellaista, mitä voisi pitää salassa Jumalalta. Hän tutkii syvyydetkin. Sen mä olen tässä palvelustyössä, minkä mä olen Jumalalta saanut, kun Jeesus tässä puhutaan, että alussa oli sana. Sana tuli lihaksi. Jumalan henki ottaa, mä näen ihan selkeästi, mitä tänä aikana alkaa tapahtua. Jumalan henki, tämä on nyt vakavaa sanaa velille, kun te opetatte sanasta. Te kärsitte lihassa monia asioita, mitä te julistatte. Pyhä henki koettelet, oletteko te sen takana. Eikä tämä ainoastaan tarkoita teitä, vaan se tarkoittaa jokaista, joka sanassa palvelee. Kristuksen pitää tulla meissä lihaksi. Hengen hedelmät pitää meissä näkyä. Ja silloin kun hengen hedelmät ei näy meidän vaelluksessa, me kärsitään.
Meille annetaan pistin tänne meidän lihaamme. Henki, Jumalan henki tekee työtä. Herra laskee pyhyyttänsä. Hän tuo armonsa ja sitten oletko sinä sen takana, mistä sinä puhut. Mä olen monet kärsimykset, monet taistelut ja kriisit käynyt läpi sen tähden, että mulle on uskottu Jumalan sana. Tiedätkö, mikä siinä on kaikkein kamalinta? Mä kiusaan Lauri sua vähän. Tiedätkö mikä siinä on kaikkein kamalinta? Se, että sun kauniimpi osapuoli vaimos kärsi. Sama juttu. Paula joutuu kärsiin nyt kaiken, ja eikö Seija ole se sun vaimo? Kyllä. Mutta henki tekee sen työn. Me lihassa kyllä näytetään luonteemme ja pahat taipumuksenne, mutta Jumalan henki riisuu niistä irti. Kun Jumalan pyhyys laskeutuu, aletaan ottaa naamioita pois. Ei siinä voi todeta, kun Jumala sä olet pyhä. Ja mikä tärkeintä on siinä, että tehdään totta. Tehdään totta Jumalan kasvojen edessä. Ei ole mitään peitettyä, mikä ei tule paljastetuksi. Eikä mitään salattua, mikä ei tule tunnetuksi. Efesolaiskirjeen 5. luvussa on: katsokaa siis tarkoin, kuinka vaellatte, ei niin kuin tyhmät, vaan niin kuin viisaat. Ja ottakaa vaari oikeasta hetkestä, sillä aika on paha. Älkää sen tähden olko mielettömät, vaan ymmärtäkää, mikä on Herran tahto. Sitten siellä aikaisemmin kerrotaan, että älkää teillä olko mitään osallisuutta pimeyden herelemättömiin tekoihin. Päinvastoin nuhdelkaakin niistä. Koska olet mennyt nuhtelemaan, veljet, tuo nyt opetus ei ole ihan sananmukaista. Se on hyvää vanhuskalle palvelijalle ihan oikeasti, että joku tulee vähän kolkuttaa, että hei, ei tuo ihan noin mene. Mutta sitten myöskin antaa sen hyvän palautteen. Mä oon saanut korvilleni oikein kunnolla, ei tuo ihan noin mene. Mä oon kasvatettu vähän sillä lailla. Ja sitten on kyllä sitten sanottu, että kiitos Herralle, että olet ollut kuuliainen Jumalalle. Katsokaa siis tarkoin, kuinka vaellatte, ei niin kuin tyhmät, vaan niin kuin viisaat. Daavid psalmissa 51 rukoilee, että Herra, älä ota pois minulta pyhää henkeä. Sitä voi mennä niin kylmälle paikalle, että kun rukoilee, niin kokee, että nyt ei ole mitään sellaista niin kuin voimaa ja tahtoakaan nöyrtyä, tehdä parannusta. Tuntuu, että taivas on vaskea kiinni. Mutta silti tiedostaa se, että täytyy huutaa elävän Jumalan puoleen ja tehdä parannusta. Saattaako joku niin piiloon piiloutua, ette minä häntä näe, sanoo Herra. Enkö minä täytä taivasta ja maata, sanoo Herra. Jeremia 23:24. Efesolaiskirjeen 4. luvussa on tärkeitä sanoja. Mikään rietas puhe älköön suustanne lähtekö, vaan ainoastaan sellainen, mikä on rakentavaista ja tarpeellista ja mieluista niille, jotka kuulevat. Siellä kerrotaan myöskin, että
Älköön kukaan pettäkö teitä tyhjillä puheilla, sillä semmoisten tähden kohtaa Jumala vihaa tottelemattomuuden lapsia. Edelleen mennään tuonne taaksepäin. Efesolaiskirjan 5. luvussa, että älkää myöskään rivouttaa tai tyhmää lorua tai ilevehtelemistä, joka on sopimatonta, vaan paremminkin kiitosta. Riettaat puheet, kaksimieliset jutut. Niitä löytyy kyllä Jumalan lasten kotikokouksista, selän takana puhumisista, pikkuvitsejä, pikkusyntejä, ei ne ole lainkaan paha. Tehdään vähän pilaa jostakin jutuista. Älkää saattako murheelliseksi Jumalan pyhää henkeä, joka on teille annettu sinetiksi lunastuksen päivään saakka. Kaikki katkeruus ja kiivastus, viha ja huuto, herjaus, kaikki pahuus olkoon kaukana teistä. Olkaa sen sijaan toisianne kohtaan ystävällisiä, hyväsydämisiä, anteeksi antavaisia toinen toisille, niin kuin Jumalakin on Kristuksessa teille anteeksi antanut. Eikö se ole hyvä muistutus? Niin kuin hän on meille anteeksi antanut. Tässä on muuten aika kova kompastuskivi, mikä me unohdetaan. Herra on armahtanut meitä, ollut pitkämielinen armossaan, antanut anteeksi, mutta sitten me kohtaamme jonkun ystävämme, niin me kyllä muistellaan kärsimämme pahaa ja kaikki, kun hän heitteli kivillä, niin mä heitän takas kaksin kerroja verroin. Kyllä meistä tämä puoli löytyy. Nämä on semmoisia asioita, mistä Pyhä Henki haluaa muistuttaa meitä, sillä Jumala tuo kaikki teot tuomiolle, joka kohtaa kaikkea salassa olevaa, olkoon se hyvää tai pahaa. Saarnaaja 12.14. Sillä kaikkeen meidän pitää ilmestymään Kristuksen tuomioistuimen eteen, että kaikki saisi sen mukaan kukin, kuin hän ruumissaan ollessaan on tehnyt, joko hyvää tai pahaa. 2 Korintolaisille 50. Sitten 1. Timoteus 5.25. Samoin myös hyvät teot ovat ilmeiset, eivät nekään, jotka eivät ole ilmeisiä, voi salassa pysyä. Mikään ei voi pysyä salassa. Tuossa alussa mä sanoin, että ei ole olemassa valkoisia valheita. Jumala tuo kaikki teot tuomiolle, hyvät ja pahat. No semmoisia asioita, missä mä koen että Jumala, niin se Herran pelko, se on sitä, että ollaan niin rehellisiä Jumalalle, niin kuin Paavali opettaa, meidän lihassa ei ole mitään hyvää. Minä vielijäni, niin ihminen, kuka pelastaa, mutta tästä kyllä me itse tunnoissamme tunnemme ja tiedämme nämä asiat. Mutta ne on sellaisia asioita, että jos meiltä puuttuu puhdas Herran pelko, niin me ei osata olla varovaisia. Ei me pelätä. Tulee semmoinen, niin kuin, mitä monessakin paikkaa ikävä kyllä opetetaan ihan väärin, että armo kattaa kaiken sen, kun sä elät millain lystää, kerran pelastettu, aina pelastettu, mutta unohdetaan kilvottelu. Portti on ahdas. Kilvoitelkaa päästäksenne sisälle. Se haluttaisiin jättää pois. Joo, mutta kun mä oon armosta pelastettu, niin se riittää. Mä voi olla, kun tuossa noin hellallesta sen tai millään mitään väliä. Puuttuu Herran pelko. Sitten sellainen asia, mistä me täytyy tehdä parannusta. Se on vaikeaa. Se on mulle vaikeaa, se on sulle vaikeaa. Tämä on ihan tosi, koska me ollaan lihallisia. On erilaisia luonteita, erilaisia persoonia ja on ihmisiä, kenen kanssa meillä tulee toimeen. Me kierretään ne kaukaa. Ja tämmöinen ajatus, joku sisar toi joskus esille, että rakastetaan kaukaa.
Tarkoittaa sitä, että ei päästetä iholle, jos on niin vaikea. Mutta rukoilla niin kuin Jumalan viisautta siihen, että ei puututa sen tekemisiin siinä mielessä, jos hän Herraa palvelee. Kyllä Herra kanansa ja kukkonsa kynii, se on aivan varma. Ei meidän tarvitse alkaa sitä tehdä, sitä työtä. Kyllä Jumalan henki se hoitaa. Mutta jotakin semmoista mä sisimmässään koen. Mä itse käyn tätä läpi. Mä puhun itselleni. Tämä on nyt sitä läpinäkyvyyttä. Minä olen raadollinen, syntinen ihminen. Minä tarvitsen Jeesusta. Ja se mua lohduttaa. Katso, minä olen uutta. Uusi luomus Kristuksessa. Sama voima, mikä oli luomistyössä koko ajan, koska liha ei pääse taivaaseen. Täällä riisutaan. Täällä koetaan ahdistusta. Voi, monta vaivaa vanhuskaalla, mutta Herra vapauttaa niistä kaikista. Mutta tämä, mihin Herra vie meitä lopun aikana piskuista laumaa. Kunnioittakaa toinen toisianne. Herätyksen salaisuus on siinä. Se on semmoista niin kuin liikkeelle lähtöä, dynaaminen, onko se hieno sana? Dynaaminen liikkeelle lähtöä yhdessä kunnioittava toinen, ja se on niin kuin liikkeelle lähtevä voima, ei ole kateutta. Ei ole tahtoa panetella, vaan halu nähdä, mitä Jumalan henki tekee. No tuo luonne ja tuo persoona, mutta lahjat on Herralta saatuja. No erotettu Kristukselle, Jeesukselle, astia jaloa käyttöä varten. Pyhä henki kirkastaa Kristuksen ja sinä hengessä alat iloitsemaan siitä, mitä Jumalan henki tekee. Mä en tiedä, kuinka monta opetusta mä oon tästä jo sanonut. Edelleen mä tuosin, Raamattu tuo paljon semmoisia asioita monta kertaa esille, että se menee tänne meidän kaaliin, kun sinne ei mikään mene. Mä otan edelleen tuo tuoliesimerkin. Tuoli laitetaan toinen. Sairas ihminen istuu siihen tuoliin. 4 5 uskovaa tulee sen ympärille. Sairas nousee sieltä Jeesuksen nimessä. Jokainen ajattelee itsekkäästi, se nousi minun käsieni kautta ylös. Ei noussut, Jumalan henkiset teki. Mutta he kaikki yhdessä iloitsevat siitä, mitä Jumalan henki teki. Syntyy yhteinen ilo. Tähän Jumalan henki on viemässä Jumalan lapsia, että he yhdessä iloitsevat, mitä Pyhä henki tekee. Pyhä henki kirkastaa Kristuksen, ei meitä. Siis lihassa siinä mielessä, että me saadaan joku kunniapalkinto siitä, että no niin tuo. Oletteko huomannut muuten, että kun se tulee lentokoneelta sieltä ja sieltä maassa, niin kyllä sitten kerätään porukkaa ja mennään katsomaan, ihmettelemään ja sitten lähdetään yhtä tyhjänä pois. Mä en tiedä, mikä meissä suomalaisessa on. Suomalainen lähtee Espanjaan, rukoilee sairaiden puolesta, ne parantuu. Se tulee sieltä takaisin ja rukoilee, niin ei kukaan tule terveeksi täällä Suomessa. Sitten sanotaan, no kun hänellä on erityinen armoitus, mikä koskee ainoastaan vain espanjalaisia. Minä en usko siihen, minä uskon siihen, vaan että Kristus on kaikkialla sama. Tarvitaan semmoista, että meiltä loppuu semmoinen vääränlainen kilpailu ja ihmisten esille. Me ei nähdä Jumalan kuvaa missään. Me vaan katsotaan, että joku on lahjakkaampi ja joku on kauniimpi kasvoilta ja on edustuksellinen, että se sopii lehtien lööppeihin niin kauniisti. Ja sitten silloin se oma tatsiko. Mä oon käynyt Kanadassa hakemassa voitelun. Kyllä kelpaa. Mutta Jumala ei katso henkilöön.
Näältä tulee joku finninaama ja tukka pois lähtenyt päästä ja kierrätyskeskuksessa haetut haisevat rikkinäiset vaatteet, mutta yllä Jumalan voitelu. Jumala ottaa se, mikä ei mitään ole. Ja jos Jumalan lapset alkaa kadehtimaan, mitä tuo nyt kuvittelee, onko tuo olevinassa jotakin, Mä en ymmärrä itsessäni, enkä teissä, enkä kenessäkään semmoista kateutta. Mä näyn erästä helluntai-kirkosta. Otettiin katto pois sieltä. Tai en tiedä, temmattiko se taivaaseen, mutta sitten laskettiin tommonen laaja kangas. Virjotykillä ammuttiin suoraan kävelykadulle ja kadulle. Siellä liikkui uskovia. Sellaisia uskovia, mitkä seurakunnat ei arvostanut ulkonäön tai vaatetuksen perusteella. Kirkko oli täynnä ja väki katseli sinne laajakankaaseen, ihmetteli. Ai tuokin on tuolla. Ai tuokin. Kyllä mä siellä kahvilassa on nähnyt ja mitä tuokin kuvittelee. Ne kulki siellä rääsyissä ja semmoisissa ei ollut siellä kravatit kaulassa. Ne rukoili sairaiden puolesta ja ne nousi ylös. Ihmisiä tuli usko. Seurakunnan väki katsoo sinne laajakankaalle, ihmettelee, kuin tuolla tapahtuu ja täällä ei mitään. Herra tulee omiensa keskelle. Herra viihtyy siellä, missä syntiset on. Ei se tarvinnut mitään hienoa näytelmää. Se, mitä mä haluan tuoda esille sulle. Saatana koittaa mitätöidä. Mä en oo mitään. Mä en kelpaa mihinkään, kun mä oon tän näköinen ja tämmönen ja tommonen ja tuo sitten on silloin parempia nää. Mutta muista, mitä mä tuossa aiemmin sanoin. Ne kengät, mitä mulla oli tietetty eteiseen, ei ne mahtunut kellekään. Sama juttu sun kohdalle. Sulla on alttiuden kengät rauhan evankeliumille. Sä palvelet Herraa. Minun kuninkaani elää. Sanokoot muut mitä tykkää, karehtikoot ja osoittakoot sormella ja etsiköot vikoja. Hän on sinun taivaallinen työnantajasi, muista se. Hän ottaa sinut käyttöön. Sinä olet evankelista. Kristuksen evankelista. Kristuksessa ei ole miestä eikä naista. Nyt mä kiusaan näitä naispappiasioitakin tässä välillä. Hän ottaa astiat jalon käyttöön varten. Hän etsii sydämiä. Puhdas sydämiset näkee Herran. Pyhä henki synnyttää Jumalan pelon tänne. Ei sun tarvi, nyt kun mä olen vähän aika ankaraakin tekstiä tässä tuonut, ei sun tarvi, että Herra, anna mulle Jumalan pelko. Ei. Vaan että sä kunnioitat Jumalaa ja niitä, mitä sanassa sanoo. Sillä kaikkeen meidän pitää ilmestymään Kristuksen tuomioistuimen eteen. Että kaikki saisi sen mukaan. Nämä on todellisia sanoja. Mä olen kuule niin hyvässä palvellut. Mä oon ollut muuten sitten siellä leipätyössä ja tehnyt leipäkasseja ja antanut sitten kadunkulkijalle. Ja oikein siunattu, mä oon niin ja tehnyt hyviä tekoja ja laupeuden tekoja ja antanut omasta ja jakanut vaatteita ja kaikkea tällä. Mä tunnen tämmöisiä ihmisiä paljon. Ei olla uudesti syntyneitä, ollaan vapaaehtoisia. Silloin ero. Sitten kun uudesti syntynyt antaa
ruokaa, antaa vaatteita. Se kuuluu, se on ihan niin kuin, se kuuluu meille palvella. Se on Jumala antanut meille. Mutta nämä, jotka on vapaaehtoisia, tekee hyvästä tahdosta, niin näitä ihmisiä on, minä pääsen taivaaseen, koska minä olen niin hyvä. Mutta se on vaan, jos et sinä uudesti synny ylhäältä. Ei sinne sillä lailla loikita. Mä tiedän niitä uskovien ulkopuolella olevia ihmisiä, jotka vaan loikkaa sinne taivaaseen. Tulen kotiin ja asetan sulle vähän, että taulut pysyy suorana seinässä ja vähän laitan naulaa ja ruuvia. Ei se. No hienoja asioita, että on hyväsydämisiä ihmisiä, mutta ei sillä lailla päästä taivaaseen. Täytyy uudesti syntyä ylhäältä. Sitten ne, mitä ylen katsotaan, ajaa tuokin tuossa noin, niin no, nämä siunaa ihmeellisesti, kun Jumala valitsee. Ei me tarvitse alkaa valitsemaan. No niin, sä oot hyvä tyttö siellä ja sä oot hyvä sitä ja tätä, niin teistä tehdään apostoleita tähän seurakuntaan vai mitä? Ihan olkoon näin perusteella, ei sillä. Ihan kun mä tiedän, että vasara pysyy kädessä ja tällä. Ei se saa olla orjuuttavaa, vaan semmoista, että Jumalan henki saa ilolla palvella Herraa. Se olisi aika järkyttävää, Kalle. Sulki vapaaehtoistyötekijät täällä näin, niin nyt tulisi väkisi. Kyllä siellä täytyy olla se takana, että mä saan palvella Herraa. Tulla Herran seurakuntaan, uskovien yhteyteen ja tämä. Samoin myös hyvät teot ovat ilmeiset, eivät nekään, jotka eivät ole ilmeisiä, voi salassa pysyä. 1. Timoteus 5.25. Tuttu ajatus. Monessa ahdistuksessa, taistelussa, koettelemuksessa, kysymyksissä, arkisissa kysymyksissä, asioissa koko elämäni on kätketty Kristukseen. No mitä siihen kuuluu? Kaikki. Nousen tai käyn. Herra, sinä sen tiedät. Mä ajattelen näin, vaikka jotenkin sisimmässään koen, koska mä itse olen joutunut ja joudun koko ajan tekemään parannusta. Jumalan henki mua auttakoon ja auttaa siinä. Mä näen Jumalan hengen työn meissä armollisena. Siis ajattele, että Pyhä Henki on niin hieno tunteinen, että se niin kuin ennalta, siis Jumalan sanahan meitä opettaa ja ohjaa ja opastaa, mutta se, että Pyhä Henki tässä ajassa näyttää meille asioita, mitä meidän pitää laittaa pois. Hän antaa meille silmävoidetta nähdä, missä ajassa me elämme, mitä aika on paha. Hän antaa meille korvat kuulla, mitä henki seurakunnalle puhuu, opastaa. Ja sitten viisaasti sanoo, hei, sul tulee liikaa sammakoita suusta, tee parannus. Sä olet piilossa. Sun uskoveljesi ja sun uskosiskosi ei näe, mitä siellä sun kotona tapahtuu, mutta Jumala näkee. Veljet ja siskot keskenään tulee. Kalle on tuossa ovella ja sieltä tulee uskovaisi. Halleluja, Jumalan rauhaa, kiitos Herralle. Ja sitten sydän ja pää on täynnä perkeleitä. Tullaan jostakin pahasta perheriita tämmöinen kotona ja väärät televisiokanavat päällä ja ei kauniita rohkeet tullutkaan ja päivä on pilalla ja jotakin tämmöistä. Ja sitten vaan hymyä, kyllä Herra on niin hyvä. Täällä käydään sota. Mutta ei voi olla salassa eikä piilossa. Eikö se ole ihanaa, että Jumalan henki näyttää meille prikulleen, pilkulleen, tarkalleen, mistä meidän pitää tehdä parannusta.
Pyhä Henki kehottaa, lohduttaa, vapauttaa. Ja sitten, kun saatana on tullut tappamaan, varastaa ja tuhoamaan. Tottelemattomuus, synnin tekeminen, synti meissä, mikä on saanut hallita meidän elämäämme kaikella tavalla, on rikkonut, tehnyt pirstaleiseksi omaa tuntoa, omaa persoonaa, oma luonnekin on vinoutunut. Kaikki Kolkatalle. Herra luo uutta. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut, mutta pitää tehdä totta. Jos et kykene palikkoja ja leekojas kuule kokoamaan, niin sano se Herralle. Mä olen hajalla. Tee sinä se työ, mutta sinä annat luvan. Pyhä Henki ei tee väkivaltaa. Tämmöistä puhetta, kun mä puhun teille, mä puhun sitä hyvin aralla tunnolla. Jumalan edessä mä koen, että taidan olla aikamoinen narsisti minäkin. Kyllä mä sen kehtaan sanoa. Pyhä Henki ottaa turhat luulot ja hoksat pois. On tehtävä tili. Se mun tuntoni tietää. Ja tuntoni kanssa mä menen Jumalan eteen. Herra, se on totta. Vähän on leekuleluja mulla ja nekin on patterivälissä. Näin on päässyt käymään. Mutta Pyhä Henki tekee sen työn. Mulla on moni tullut sanomaan. Nyt mä annan oikein turkulaisille palautetta. Älä mene sinne. Älä mene tonne. Älä vaan mene, jos sä näet sen ja sen ihmisen, älä sitä ja tätä ja tota. Jos mä olisin totellut lihaa ja ihmisten sanomisia, minä en julistaisi evankeliumia tänä päivänä. Vielä vähemmän mä julistaisin sitä Turussa. Mua Turkuun pidetään niin pahana paikkana, että älä vaan sinne menee. Täällä mä olen. Ei, kun mä olen semmoinen kapinahenkinen. Mä katos, tuun Turku. Tämmöisiä, mutta ollaan rukouksessa. Kiitos Herra, että saan vangita ajatukset ja me saamme kaikki vangita ajatukset kuuliaiseksi sinulle. Kiitos Herra, että sä olet lohdutuksen, rakkauden, raittiuden, puhtauden henki. Herra, me tuomme tuntomme. Me tunnustamme, Herra, aina ei ole mennyt sillä aikaa, kun on pitänyt mennä. Herra, meissä on niin paljon vikoja ja me näemme muissa vikoja. Mutta Jeesus, sinä olet täydellinen. Sun anteeksiantamuksessa on täydellinen. Jumalan henki tekee täydellistä työtä meissä. Me tarvitsemme sinua. Me tarvitsemme semmoista muutosta, tervettä Jumalan pelkoa tänä aikana, Herra. Kiitos Pyhä Henki, mitä sinä teet. Kiitos, että me saamme rakentua yhteisestä uskosta. Herra, vaikea ollut tämä aihe tuoda esille tänään. Ja omat taistelut ja kipuilut on käynyt tämän tekstini kanssa, Herra. Koska tiedän, että se koetellaan. Kaikki koetellaan. Jokainen, joka sanassa palvelee, niin joutuu siihen kouluun. Ja se on armoa ja rakkautta, koska Pyhä Henki kasvattaa meitä jokaista. Herra, me haluamme tehdä totta. Sä näet meidän haluttomuuden ja kykenemättömyyden ja lihallisuutemme ja heikkoutemme ja vajavaisuutemme ja se, mikä on mennyt rikki, Herra, sen sinä näet. Pyydämme, ole meille syntisille armollinen, Herra. Me saamme tässäkin hetkessä, kun tässä kaupungissa on pahuus esillä, Herra, me saamme profeettojen tavoin sanoa, Herra, minä ja minun kansani olemme tehneet syntiä sinua vastaan. Ole meille armollinen. Kiitos Herra, teidät siunaamaan tämä loppukokouksen pyhässä kalliissa nimessäsi. Aamen.